Sata ropisee, pili pili pom, Nallen varpaat paalelee. Tai no, demonin varpaat tällä kertaa. Kyllä, mitä hittoa mä nyt joudun täältä. Hei, hetkinen, hetkinen, missä mä... Hei, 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 mitä tapahtuu? Heitti mut jonnekin ihan muualle sieltä aloituspaikasta jo. Dodi, alkupaikassa ollaan vihdoin ja viimein. Älä hajota mitään, ellei niin sanota, pidä hauskaa ja laita spawnpointteja, kun siltä tuntuu. Selkeämpi juttu, lähdetään suorittamaan ja tehtävä yksi, hakkaa puu. No tätä mä oon kyllä tehnyt aika lailla pitkälti jo ensimmäisestä pelisessiosta lähtien. Sitä ensimmäistä pelisessioa ei muuten taida olla missään enää julkisuudessa, mutta se ei ollut kyllä mikään kauhean mahtava, se oli oikeastaan ihan äänetöntä pelaamista. Et ensimmäiset äänelliset oli Chaos Monkeysilla. Tehtävä kaksi, tee niistä lankkuja. Tehtävä kolme, tee niistä talo. Mallikapa. Aivan mahtavan näköinen toi sun kämppäs, täytyy sanoa. Aivan mahtava. Eli mulla on 16 lankkua, riittääköhän se? Tuota nyt tarkasti, että tulee just oikein näköinen tönö. Eli tällä sivulla pitää olla, laitetaan yksi tänne vähän kauemmas, niin kuin näin. Sitten laitetaan kaksi tähän näin. Todi, hyvä. Sitten pitää laittaa kaksi päällekkäin. Näin. Sitten, no, eri kohdassa. No nyt mä menin mokaa tämän kokonaan. No ei sen tarvinnut olla samassa kohdassa. Eihän, ei tarvinnut olla. Sitten tohon noin tulee yksi ja tähän tulee yksi. Ja sitten tulee tonne alas vielä yksi. Eli näin. Meniköhän tän? Oi vitsi ei! Nyt mä mokasin, tää yksi meni ihan väärään kohtaan. Antakaa mulle anteeksi! Antakaa mulle anteeksi. Hyvä. Ja sitten hetkinen tää. Sitten tonne tulee kaksi päälle. Ne tulee vähän niinku tälleen nää kaksi. Tuohon tulee toi yksi. Sitten voidaan käydä heittää toi tosta pois. Näin, nyt meillä on aivan mahtavan näköinen tönö aikaan saatu. Siis aivan upea. Laitetaan tohon vielä tommonen. Nyt on... Ei sanat riitä kuvaamaan mun tunteitani tätä tönöä kohtaan. Lähdetäänpä sitten jatkamaan matkaa. Sieltä saa tuommosia. Tosta varmaan tehdään torcheja. Katsotaan. Tee soihtuja aivan oikein. Mä osasin. Yes. Nyt on vähän semmonen hyvä fiilis, kun mä osaan. Nämä on niin yksinkertaisia nämä jutut. Ovi avataan oikealla napilla. Millä napilla? Don't know, don't care. Tehtävä viisi. Riko Gobblestone. Annoit sitten valmiin hakun. Cobblestone. Kaikkiko? Täällä on ihan chickene Cobblestone. En mä sitten täällä pysty hajottaa. Tehtävä viisi. Riko Gobblestone. Toi ei kyllä oo Cobblestone. Ei kun on! Onhan se niin, joo, juu. Ootti ihan oikees muuten kartan tekijä. Tää onkin niinku normistoneen vielä tässä vaiheessa. Tää on Cobblestone. No menkää te nyt siitä pois, kaverit. Pois tieltä. No mene nyt siitä pois. Nyt tuli kyllä turpa keikkaa teille perkuleen kaverit. Kun mitä tulitte riehumaan, niin? Mä kyllä varotin muistaakseni. Ja siellä on toinen, hä? Pistää sullekin oikein kunnolla turpa. No nyt ne kaikki hyökkää tänne mun kimppuun. Mikä teitä vaivaa? Menkää pois! Teillä ei ole oikeutta olla täällä, kun mä yritän... Voi... Hyvänen aika sentään. No ei, ei kun ei millään saa rakentaa täällä. Tai siis rikkoa, kun kaverit tulee tohon eteen vaan riehu. Menkää nyt pois. Voinko mä nyt tehdä tänne? Kattopikitimmi! Dodi, vihdoin ja viimein. Kaverit on teilattu. Saadaan auki nää. Just hyvin on toikin muuten mietitty nähtävästi. Kauheet juttuja tapahtuu. Enhän minä sinua kokenuttaa Minecraft-pelaajaa opeta pelaamaan, paitsi kyllä se Timppa on vähän huono pelaamaan, mutta ei kerrota sitä Timpalle, joten nyt pääset haastavampaan tehtävään. Alrightiten. Ei tule kysymys. Hevosen nimi oli Illa tai Ilta. Ei mitään. Voi vitsi, voi vitsi, voi vitsi. Oh, shit, man. En näytäkään, en näytä. Mä oon herrasmies, enkä näytä tommosia. Houdat, me ollaan täällä ihan alussa. Ei tää on oikein hienoa.
Mahtavia juttuja. Otetaan messi. Voi vitsi, se vei multa kaiken. Sä veit multa kaiken! Noni, päästään jatkamaan. Mitäs tää sanoo? Labyrintti! Okei, labyrintit on aina vaikeita. Mä oon ennenkin varmaan sanonut tästä jutusta, mutta... Mun suuntavaisto on ihan perseestä. Suoraan sanottuna berberistä. Siis hyvin syvältä sieltä. Ja labyrintit on siksi mulle tosi vaikeita. Mut hei, nyt lennä ylös nuolen osoittamaan paikkaan. Timppa lukee siellä, mahtava. Katsotaas mitä tää sanoo. Painan nappulaa. Se kartan loppu, mutta vielä yksi juttu jäljellä. Ei räjähtänyt missään mitään. Mitäs tää sanoo? Tiedän 15 asiaa sinusta, et lukenut puoliakaan kuusanoista. Luin! Kuten kaikki huomasitte, niin mä luin tosiaankin kaiken. Et edes huomannut, siellä lukee myös yksi luu. Huomasin kyllä ja sanoin sen kyllä ihan selvästi. Varmaan kaikki kuulitte. Menit juuri tarkistamaan sen ja huomasit, huijasin sinua. No niin, siksi mä sanoin just ne kaikki kuu, enkä luu yhtään sinne väliin. Kuten olin aikaisemminkin sanomassa. Olet lukenut tätä mitä? Tiedän, että sinulla on pieni sievä hymy huulillasi. Sekään ei pitänyt kyllä itse asiassa paikkaansa, koska olin ihan ilmeetön äsken. Olet ihminen. En ole kyllä ihan varma tästä, mutta... Mulla on kyllä ihmismäisiä piirteitä ainakin tässä ulkomuodossa, jotenka hyvin mahdollisesti olen ihminen. Et osaa sanoa P-kirjainta ilman, että raotat huuliasi. Tiedän, että kokeilit sitä juuri. Jatkat lukemista. Olit niin innostunut lukemisesta, että... Et huomannut, että skippasin 9 kohdan. No en kyllä kattonut noita numeroita ollenkaan. Mutta hei, missä se ysi on? Sä sanoit, että sä tiedät 15 juttua minusta, etkä 14, missä on numero 9. Nyt silmät menivät tarkistamaan. Nyt naurahdit, koska menit lankaan. Pidit kartasta. Oliko siellä sittenkin 9? 6, 7... 8 on tuolla. Ei ole 9 täällä ollenkaan. Oot ihan oikeassa kyllä joo. Mut siis... En mä mennyt lankaan. Mut nythän mä kuitenkin tarkastin sen. Voi ei. Mä menin jo ihan sekaisin kokonaan. Tiedät, että XZZ123XXX teki tämän kartan. Tää oli kyllä ihan mielenkiintoinen kartta. Varsinkin tää loppu. Mä menin ihan sekaisin siinä, että mitä ihmettä oikein tapahtuu. Nää kyllä jälleen kerran seuraavissa videoissa ja te voitte lähettää minulle karttoja osoitteella kartat@miukumaku.tevdin.net ja ohjeita löytyy tevdin.net/UKK. Muistakaa tulla myös irkkailemaan tevdin.net/chat tai jollain IRC-klientilla. Moikka moi ja vain kaikille! Se tuli vähän huonosti. Kokeillaanpa uudestaan. Moikka moi kaikille! Toi on kyllä enemmän semmonen aloitus kuin lopetus. No anyway, hyvää juhannusta kaikille! Tänään oli tosiaan 21.6. meikäläisen synttäripäivä ja sen kunniaksi mä teen vaan teille videoita yksin täällä himassa. Forever alone!